Tervetuloa seuraamaan kanavointisarjaa. Jaksot tulee tiistaisin ja torstaisin, ainakin näin aluksi. Energia-aktivoinnit jatkuvat. Teille tuodaan uutta energiaa. Samalla vanhaa energiaa poistuu. Sinulle näytettiin unessa pitkää loista tai sen kaltaista pitkää läpinäkyvää juttua, mitä vedit läpi pois oikean käden peukalostasi. Se oli metrejä pitkä. Meni tunnessa siihen keittiöön. Siihen keittiöön, joka oli siinä unessa, ja sinulla oli joku poika tai lapsi oli siinä mukana. Mietitte yhdessä, että pitäisikö sitä laittaa näyte minikrippussiin tai johonkin läpinäkyvään purkkiin. Mietit varmaan, mitä tuo uni nyt edustaa, miksi se sinulle näytettiin. Se kuvastaa vanhoja loisenergioita, joita sinussa ja myös muissa tähteläisissä on ollut, jota on ruvettu puhdistamaan, joilla ne saattavat olla fyysiäkin loisia, mutta ne ovat enemmän energeettisellä tasolla. Eli puhumme energeettisestä loisenergiasta, joka on lähinnä vanhoja uskomuksia. Vanhoja oppeja ehkä joillain uskonnonkin kautta tulleita vääriä oppeja, jotka eivät edistä teidän kehitystä, vaan on jäänyt tukkeeksi. Osalla nämä ovat kehittyneet traumaattisten kokemusten kautta. Siellä saattaa olla katkeruutta, surua, vihaa. Mutta niitä puhdistetaan. Traumaa tulee pintaan puhdistettavaksi. Saattaa tulla kehoon erilaisia kiputiloja ja muita. Suosittelemme aina tämän rauhallisen paikan ja mennä vaikka omaan sänkyyn istumaan tai vaikka makaamaan ja hyväksymään nuo tunteet, fyysiset kiputilat tai epämiellyttävyydet ja miettimään, tuntemaan, mikä on se viesti. Erilaisia tunnetiloja saattaa tulla pintaan, surua, mitä tahansa. Mielikuvia jostain tilanteesta, mitä on tapahtunut.
ja hyväksyt vaan nämä. Koet ne läpi sellaisenaan, kuin ne tulevat. Käyt läpi ehkä menneisyyden tilanteet mielessäsi. Näin ne purkautuvat. Joskus se vaatii hieman työskentelyä. Siinä auttaa, niin kuin Vespa sanoi, siis siunaaminen, niiden tilanteiden siunaaminen. Näemme myös, että se on hyvin tärkeää ja vaikka tilanteet ovat hyvin raskaita jotkut, niin niitä vastaan ei kannata taistella. Sillä ne pitää kokea puhtaasti, jotta ne voivat purkautua. Jolloin niistä voidaan päästä yli. Siihen voidaan tehdä myös traumatyöskentelyä, josta Vespan kanavalla on muutama video kerrottuna, miten tuo tehdään. Emme mene siihen tässä sen enempää, mutta siihen löytyy videoita Vespan kanavalla. Näihin saattaa myös liittyä päihteiden käyttöä, esimerkiksi tupakan polttoa tai muuta. Sitäkään ei kannata tuomita, vaan hyväksymisen kautta rakentaa asiaa eteenpäin. Esimerkiksi Vespa on pikkuhiljaa hyväksynyt asioita ja vähentänyt alkoholin käyttöä. Kuitenkin ymmärtää, että sitä välillä tarvitaan. Tavallaan tietynlainen pahe, mikä välillä tulee muistuttamaan itseään, mutta sen käyttö on harventunut. Ja sen olemassa on hyväksytty. Teillä vielä lyhyen viestin ennen kuin poistumme seuraaviin äänitteisiin niin sanotusti. Muistakaa oma voimanne. Teillä on hyvin voimakas korkea energia, joka on teidän ytimessä sisällänne. Se voitaisiin nähdä keltaisena energiana, valkoisena. Emmekä puhu nyt siitä suojauksesta, mikä on violettiliekki. Se on oma energiansa, mutta teidän sisin on valkoista, keltaista energiaa. Siellä on myös tähteläisiä taajuuksia, sinistä energiaa, purppuraa energiaa ja niin edespäin. Mutta muistakaa teidän voima, se on hyvin vahva. Teillä on hyvin suuri, vahva ydin. Tuntekaa se ydin. Se hienovarainen energia siellä. What do you see with your mind's eye? Kiitos kun olette olemassa. Olette meille hyvin tärkeitä. Kiitos kun olette olemassa. Ollaan taas yhteyksissä. Tarkkailkaa taivaita, tarkkailkaa unianne. Olemme tukenanne.
Kiitos. Jos tuon tyyliset setit sua kiinnostaa, niin kannattaa tilata kanava, näitä tulee lisää. Ja videolla on myös linkki Suomen galaktiseen liittoon, missä on muutakin avaruusinformaatioa. Ja siellä voi halutessaan liittyä jäseneksi, niin saa jäsenlehteä ja lehtiä ja myös niitä aikaisempia kanavointeja, mitä ei ole tällä kanavalla julkaistu. Siellä on eksklusiivista kontenttia. Jos ne kiinnostaa, niin suosittelen siitä. Teetä löytyy myös, kuten tiedät.